Joo, elikkä tämän viikon aiheena ohjelmistotestauksen perusteiden harjoituksissa on mittarit, mittaaminen, datan kerääminen, ylipäänsä laatuun liittyvien mittareiden käyttäminen ja suunnitteleminen. Tietysti ne, jotka tekevät tätä kurssia etänä, varmaan huomaavat, että myös Projekti 2 ilmestyi viime viikolla. Käykää katsomassa sen ohjeistukset. Ne, jotka kävi kurssia jo viime vuonna, varmaankin huomaavat, että tässä on tätä loppua kohti tehty pieniä muutoksia näihin viikko-otsikoihin. Tärkeimpänä syynä tässä lähinnä on se, että saadaan viikkoaikaa tehdä harjoitustyötä enemmän, ja koska tänä vuonna on nyt 2 intensiiviviikkoa, niin tuossa huhtikuussa niin saadaan kurssi päättymään vähän aikaisemmin ja saatte arvosanat nopeammin ja voitte lähteä sitten lomille. Mutta anyway, tällä viikolla 10 puhutaan mittareista, ensi viikolla on vielä testauksen raportointi ja viikolla 12 on kertausta ja ohjausta, mikäli nyt jostain syystä sattuu niin, että ette saa harjoitustyöprojektia tehtyä tai joudutte kysymään jotain siihen liittyvää. Sen lisäksi ensi viikolla on vierailuluento. Se tällä kertaa on toteutettu siten, että laitan luentotallenteen saataville normaalin luentonauhoitteen paikalle, ja sen lisäksi annan myös sen viimevuotisen kalvosetin, oman kalvosettini, joka puhuu siitä, miten suomalaiset ohjelmistofirmat testaa, mitä käytännössä tapahtuu. Eli siinä ensi viikon setissä tulee olemaan kansainvälisesti arvostetun testausammattilaisen esitys ohjelmistotestauksesta yleisesti, sekä sen lisäksi vielä jotain huomioita siitä, mitä meidän tutkimuksessa on havaittu, mitä ohjelmistotestaus Suomessa oikeastaan on. Ja kertaus. Viimeinen viikko, siinä käydään läpi, mitä nyt sitten sattuu. Mutta tällä viikolla puhutaan vielä mittareista. Käytetään pohjana viime viikon luento nauhoitteessa ollutta listaa, jossa on näitä kaiken maailman rahoitukseen, resurssointiin, havaittuihin virheisiin, kaikkeen muuhun perustuvia mittareita. Eli minkälaisia erilaisia asioita voidaan mitata ohjelmistoprojektien etenemisestä, virheiden määristä, jostain kriittisyysasteista vastaavasta. Kattokaa se nauhoite, tai jos teillä nyt ei ole halua ruveta 1,5 tuntia katsoa videoita, niin ainakin ottakaa ne kalvot käyttöönne. Sieltä löytyy juttua. Ja ensimmäinen tehtävä on yksinkertaisesti toteuttaa pieneen ohjelmistoalan yritykseen tai sen näkökulmasta tämmöinen lista mittareista, mitä kannattaa hyödyntää ylipäänsä ohjelmistohankkeessa. Tämä ensimmäinen tehtävä liittyy myös tuohon Projekti 2 siinä mielessä, että tässä koitetaan valkata kaikista hyödyllisimmät mittarit. Ei pelkästään sellaiset, joita on helpoin käyttää, vaan sellaiset, joista on oikeasti hyötyä sen toiminnan seuraamisen tai asiakkaalle tehtävän raportoinnin tai asioiden esittämisen kannalta. Eli jos tähän kerää hyvän vastauksen, niin sitä voi käyttää kutakuinkin suoraan osana tuota Projekti 2. No, toisessa tehtävässä me aikaisemmin on käytetty tällaisia teknisiä työkaluja, XUnitia, XUnit Frameworkia, muita. Ja niin kuin ylipäänsä puhuttu ohjelmoinnista ekan periodin harjoitustehtävissä, kokeiltu koodikattavuutta vastaavaa. Niin mitkä näistä tehtävässä 2 ja ylipäänsä tämän viikon tehtävissä luetelluista mittareista on sellaisia, jotka tukee yksikkötestausta? Mitkä sellaisia, jotka itse asiassa on helppo liittää tämän XUnit Frameworkin tai Unit-test-moduuli, jos puhutaan nimenomaan Pythonista, sen näkökulmasta tuohon ohjelmistotyökaluihin. Eli mitä mittareita XUnit tukee?
Kolmantena tehtävänä on sitten toinen aiemmin käytetty työkalu, tämä Bugzilla tietokanta. Sen verkkosivuilta löytyy esimerkki asennusohjelman toiminnasta. Se on myös demottu niissä luentovideoissa. Linkki löytyy myös luentokalvoista. Niin mitä kaikkia mittareita tämä Bugzilla työkalu pitää sisällään ja minkälaisia työkaluja sieltä löytyy pienellä vaivalla. Nämä on siis sellaisia asioita, joita se systeemi automaattisesti rupeaa seuraamaan, jos projekti käyttöön ottaa tämän työkalun tai ylipäänsä jonkun vastaavan tikettipohjaisen systeemin, jolla työtehtäviä jaetaan. Ja totta kai tietysti sitten liittyen siihen ensimmäiseen tehtävään, löytyykö kaikki pienen ohjelmistoyrityksen mittarit, tarvittava tieto AxUnitin ja Bugzillan tarjoamista työkaluista. Jos ei löydy, niin mitä te laittaisitte sinne sisään? Ja toisinpäin ajateltuna projekti kakkosessa, mitä työkaluja te tarvitte AxUnitin ja Bugzillan lisäksi, että teillä on suunnilleen hanskassa se homma. Tai mitä voisi ainakin suositella käytettäväksi. Ja siihen liittyy itse asiassa myös tämän viikon lisätehtävä. Siitä mulla nyt on erillistä kalvoa. Mutta esimerkiksi Webogissa, Software Engineering Book of Knowledgeissa määritellään erilaisia ohjelmistotyökaluja, lista erilaisista työvälineistä. Niin, tämä dokumentti löytyy kokonaisuudessaan kurssisivuilta lisämateriaalista ja tämän viikon lisätehtäväpisteet saa, kun palauttaa lyhyen tiivistelmän siitä, mitä tämä Webog sanoo nimenomaan mittareista ja työkaluista. Siinä kai lyhykäisyydessä se, mitä tällä viikolla tehdään, ja kuten aina normaalistikin, koska suurin osa tästä kurssin kävijöistä käytetään etänä, niin jos tulee jotain mieleen, laittakaa Facebookin ryhmään viestiä, laittakaa asiasta sähköpostia, tulkaa käymään tuolla vastaanottotunnilla tai consulting hourilla, se on tiistai aamuisin 10-11. Samaan aikaan, kun alun perin oli ajatuksena, että näitä kurssin luentoja olisi pidetty. Yes. Elikkä ei siitä mitään näillä spekseillä eteenpäin. Näissä tehtävissä käsiteltiin tosiaan erilaisia mittareita ja tapoja, miten edistymistä tai tarvittavaa työmäärää tai ongelmia tai mitä tahansa muuta vastaavaa voidaan arvioida tai seurata. Lähinnä sitä varten, että onko projekti etenemässä aikataulussa, tarvitaanko jotain muutoksia, lisää resursseja, onko aika loppumassa kesken, saadaanko asiakkaalle esitettävät vaatimukset täytettyä. No tuohon on valittu jotain mittareita siitä isommasta patteristosta, missä on 30 erilaista mittaria. Toimivia tällaisia työvälineitä on tietenkin työmääräarviot, eli miten monesta työtunnista maksetaan versus käytetyt tunnit. Se kertoo aika tarkkaan sen, että minkä verran asiakas on valmis vielä maksamaan siitä työstä. Tietysti sen, että miten paljon meillä on varsinaisesti toimivia ominaisuuksia, miten kaukana me on verrattuna siihen, että minkä verran juttuja siinä systeemissä pitäisi olla. No tietysti kun meillä on työmääräarvio, eli paljon meillä on maksettuja tunteja jäljellä, paljon on käytettyjä tunteja, niin valmiiden osien määrä versus suunnitelma. Eli yksinkertaisesti miten moni osa sen ohjelman komponenteista, moduleista on valmiina, mikä on niiden integraatioaste, onko ne saatu kytkettyä osaksi järjestelmää, onko ne työn alla, onko ne vasta suunniteltu, onko neistä olemassa vasta testityngät ja niin päin pois. No jos ajatellaan asiaa taas toisinpäin, ei niinkään modulien näkökulmasta, joka on sitä teknistä koodaamista, niin toimimattomien ominaisuuksien määrä verrattuna esimerkiksi toimivien ominaisuuksien määrään. Kuinka
paljon asioita on vielä tekemättä. Kuinka moni juttu ei vielä toimi. Esimerkiksi ajatellaan jotain peliä, että onko siihen tarkoitus tehdä lisää sisältöä tai vaihtoehtoisesti jotain lipunvarausautomaattia, mitä toimintoja siitä vielä puuttuu. Ei pelkästään se, että mikä toimii teknisesti, vaan se, että mikä on testattu, minkä voidaan sanoa varmasti toimivan oikein. No sitten tietysti vielä ilmoitettujen tunnettujen bugien määrä ja vakavuusaste, koska ne on sellainen asia, mikä joka tapauksessa saadaan kerättyä, koska jonnekin se tieto siitä, että mikä siinä ohjelmassa on pielessä, pitää kerätä, joten se, että minkä verran meillä on tunnettuja bugeja, minkä verran niitä löytyy edellisestä versiosta edellisellä viikolla, minkä verran niitä on saatu listittyä, mikä on niiden vakavuusaste, onko siellä jotain showstoppereita, on esimerkiksi yksi asia, mikä on hyvin tämmöistä helppoa metriikkaa ymmärtää ja hyödyntää. No vaikeita tietysti sitten vastapainoisesti on kaikki kompleksisuusastemittarit, jäljitys, työkalut, koodikattavuusarvioinnit, vastaavat sellainen analytiikka, joka perustuu johonkin työkalujen käyttöön, matemaattiseen mallinnukseen lähdekoodille tai testitapausten mallintamiseen lähdekoodin päälle. Niille tietysti löytyy omat käyttönsä joissain aloilla, kuten esimerkiksi ydinturvatekniikassa tai avaruusteknologiassa, lentokoneiden valmistuksessa tällaisia välineitä tarvitaan, vaaditaan, mutta jos ne ei ole nimenomaan sen toiminnan kannalta välttämättömiä tai sen ohjelman myyntiin saamisen kannalta välttämättömiä, niin eipä niitä hirvittävän moni varmasti huvikseenkaan rupea käyttämään. Ja kuten ensimmäisen periodin aikana olleissa harjoituksissa oli yhteenveto, niin se, että meillä on täydellinen koodikattavuus, ei välttämättä tarkoita vielä yhtään mitään muuta. Kun se, että jokainen koodi on siis kertaalleen suoritestattaessa, se toimiiko se kokonaisuus, ei vielä ole varma. Okei, no tehtävän 2, mitä mittareita XUnitista löytyy, no toteutuneet pieleen menneet suoritetut testit, virheiden jakautuminen, tiedetään esimerkiksi yksikkötasolla se, että mikä komponentti on kaikista eniten rikki, voidaan sen pohjalta lähteä toteuttamaan jonkunlaista työsuunnitelmaa sille, että mihin asioihin pitää keskittyä. Käytännössä XUnitia, unit-testiä käyttäen voidaan kerätä jotain yksikkötestaukseen yksittäiseen moduuliin liittyvää tietoa hyvinkin näppärästi. Mutta mikään tämmöinen monimutkaisempi metriikka ei sillä suoranaisesti löydy. No vastaavasti tehtävässä 3, tai kun mennään tarkastelemaan sitä esimerkkitapausta tämmöisestä projektihallintatyökalusta, tikettityökalusta, testaustyökalusta, niin totta kai sieltä löytyy tämmöiset testitapausten määrät, niihin liittyen suunnitelman toteumat ja suunnitelmasta tehdyt laskelmat, roadmapit, toteutettavuudet, kriittisten virheiden määrä, vastaavaa. Ylipäänsä tehokkuuttakin voidaan mitata henkilön kohdalla, tiimin kohdalla, koko projektin kohdalla. Me tiedetään, mitä on löydetty, mitä on raportoitu, mitä on korjattu, milloin. Tällaista kriittisempää dataa tiedetään myös, milloin joku homma on aloitettu, milloin joku homma on lopetettu. Siitä voidaan helposti laskea vaikkapa käytettyjen työtuntien määrää tai vastaavaa. No tietysti mitä ei löydy kummastakaan työvälineestä, mitä on kuitenkin mainittu, että on tällaisia käytettäviä mittareita, testauksen tuottama voitto, virheiden määräanalyysit, virheiden kylvämiset, tällaiset ne joudutaan tekemään aina käsin. Testauksen tuottama voitto tai oikeastaan se, että paljon säästetään rahaa sillä, kun on tehty testausta, on aina arvio. Se ei tietenkään ole minkään työkalujuttu. No, luotettavuusarviointiin löytyy dataa, mutta sitä ei tehdä automaattisesti. Se pitää tehdä käsin. Samoin virhelähteet, ne kyllä löytyy sieltä datana,
mutta se pitää analyysi tehdä käsin. Missä on vialliset osat, mistä johtuu virheet, mikä olisi kaikista paras tapa kehittää ohjelmaa, että isoimmasta osasta vikoja päästään eroon. No tietysti myös kaikki sellaiset asiat, jotka perustuu ongelmiin, joita ei ole suunniteltu. Jos meillä ei ole arkkitehtuuria, mallia, arviota jostain asiasta, niin me ei tietysti voida laskea tätä. Eli jos mietitään, mikä asioita niissä mittaristoissa löytyy, niin tämmöinen tutkivan testaamisen, heuristisen analyysin muun vastaavan mittarit ei ole sellaisia asioita, jotka tallentuu tämmöisellä työkalulla kovinkaan helposti. Siitä voi sitten jokainen tehdä omia johtopäätöksiä sen mukaan, että miten paljon niitä oikeasti käytetään, sellaisia mittareita, joihin datan saaminen on käytännössä mahdotonta tai hyvin vaikeaa. Mutta joka tapauksessa ne on asioita, joita voidaan mitata, joten sen takia niistä dokumenteistakin löytyy. Ja tähän asiaan itse asiassa en ottaa kantaa se ensi viikolla linjoille laitettava vierailuluento tai luentonauhoite, joka puhuu nimenomaan siitä, mikä on tämä käytännön testaamisen, käytännön testaustyön ja dokumenttien ja papereiden pyörittelemisen välinen yhteys. En nyt tietysti voi sanoa, että täysin olen samaa mieltä henkilön kanssa, mutta siinä on paljon yhteisiä asioita ja varmaankin ensi viikon alustusvideossa kommentoin muutamalla sanalla sitä henkilön esitystä. Mutta tämän viikon tehtävistä ei oikeastaan tämä enempää. Jos jotain projektiin liittyen tulee mieleen, laittakaa sähköpostia ja muussa tapauksessa ensi viikolla tulee lisää tehtäviä ja lisää